Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Moi. Moi. Me ollaan nyt täällä Dhanakoshalingin ashramissa tai tämmöisessä temppelissä, missä me ollaan kuvattu aikaisemminkin Sepon kanssa dokumentti. Se oli valtava menestys, niin kuin yleensä aina kaikki on Sepon kanssa. Eihän se erotu mitenkään. Viettää tonne. Ei mun... Sä haluaisit, että tää lopetettaisiin. No sä lähetät mulle tän, niin mä turhaa kahdella. Niin, tänään ja laitan sen sit tuolle. Selvä, niin mä meditoin, niin hänelläkin on siitä valtavasti tietoa, mutta tämä ikärakenne on, hän on puolta nuorempi jo. Pojan roolissa minuun, niin mä nyt sitten tämmöisessä isän roolissa puhun, vaikka mä en tykkää isän roolista. Mä oon nimittäin kaikista lapsellisin henkilö, mitä maailmassa ikinä on. Mä oon jopa niin lapsellinen, että mulla hiukan siddhit toimii, viaton sielu. Tai sitten en selvitellään sitä viattomuutta nyt. Mä oon kuulustelussa. Moi. Niin, moikka. No niin. Mutta ei kahvi. Kahvi? Niin, ei kahvi ei kuulu buddhalaisuuteen. Kahvia ei saa juoda. Me emme ole siis Sepon kanssa. Me ei olla kunnon buddhalaisia. Kunnon buddhalaisia, mutta tää taustalla... Närästyn lääke oli tuossa, niin, kun meni. Täällä taustalla siis nyt kaikille katsojille tiedoksi on todella mahtava temppeli Jokioisilla. Se on tässä Forssasta ehkä 10 minuuttia ajelua. Ja me tultiin keskustelemaan Sepon kanssa nyt semmosesta aiheesta kuin vanheneminen ja kuolema. Seppo on ehtinyt jo yli puolen välin reilusti ja ellei hän sitten ajo elässä tuon 40-vuotiaaksi. No mä oon käytännössä jo 73. Ja mä oon 42 ja me ollaan nähty kaikenlaista ja Sepon ralliaikoina hänen ystäviä saattoi kuolla rallikuskina ja hänellä on monet ikätoverit jo vaipuneet tonne mullan alle ja nyt mä aionkin kysyä sulta Seppo, että pelottaako sua nyt tää edessä oleva lähtö maan päältä? Ei, en mä kiinnitä kauheasti huomioon siihen. Mä en mä uskonut, että mä elän enää vanhaksi. Mä joskus parikymppisenä mä vissiin ajattelin, että 50 on tosi vanhus ja täysin seniili ja kaikkea tällaista, mutta tietysti mulla oli semmoinen onni, että mun äiti oli henkisesti järkyttävän janoinen, pisti mut Steiner-kouluun. Kouluja osti kaikki suomenkieliset henkiset kirjat ja mä olin vähän yksinäinen lapsi välillä, oli mun pari kaveria koulussa ja välillä pihallakin, mutta kyllä mulla oli aika paljon aikaa lukea henkisyyttä. Se harvoin sattuu, niin heti kun oppii lukemaan. Mä oon ollut raskaasti kirjan oppinut ja mun on pitänyt oppia tämmöisiä niin kuin intuitiiviseen viisauteen. Mä oon niin kuin joutunut tilanteeseen, jossa mä selviän intuitiolla, enkä ulkoa opetulla viisaudella. Sitä mä yritän selittää kaikille. Ja se on kaikille niin masentava tieto, että mitä tahansa opiskelet ja kuvittelet, niin sille ei olekaan mitään arvoa silloin, kun on tosi kyseessä, joutuu menemään selkärankatietoisuuteen, jossa se, mitä on oppinut, niin onkin esteenä. Ja monet kurut sitä yrittää epätoivoisesti selittää. Elizabeth Hagen kirjassa on erittäin hyvin selitetty, miten ratkaiseva tehtävä valita kolmesta tappavasta ovesta. Se valitsee ihan oikein, mutta siinä vaiheessa vielä niin ottaa ulkoista neuvoa eikä sisäistä neuvoa. Valitsee, huomaa, että aha, kuru ajattelee tota ovea ja kuru tekee sen tahalla. Oppilas ei ole valmis suuriin tehtäviin. Toisia käyvän tuhoa heitä, koska oma itse on edelleen tärkeämpi kuin toinen itse. Se tarkoittaa silloin, että jos ei näe täysin loppuun asti, että se oppilas on kurua tärkeämpi.
Mun pitikin kysyä tästä, kun nyt sulla on yli 5000 kaveria jo Facebookissa. Ne ei siellä niin paljon. Oliko 2000? En mä tiedä monta niitä on. Tuhansia kuitenkin. Se kerran mä ajattelin, että ei siellä niin paljon, kun se näyttää. Siellä on joku vajaa 600, kun käy siellä säännöllisesti. Mä ajattelin, kun ei mitään ilmoita, ettei niitä edes ole olemassa. Sitten kun sit tulee joku hömppäjuttu, niin yhtäkkiä ne kaikki ilmoittautuu siellä. Yhtäkkiä siellä onkin se 600 ihan aidosti. Joo. Jonkun hömppäjutun panee. Sitten kun puhuu tästä henkisyydestä, on hyvin raskasta itselle kohdata se, että mä en voi tehdä itseäni. Suunnitella, niin kuin opettaja sanoi, että sä opiskelet, niin sitten sä tuut tietoiseksi. Mutta vanha tieto ei ole elämä, vaan se on elämän tappaja tietyissä tilanteissa. Mutta mulla on kantapään kautta, mulla on niin kohtaloakin antanut suunnitelma. Sulla on nyt alettu, jotkut epäilee, että sä oot alkanut tämmöiseksi kuruksi, internetkuruksi. Onko sulla nyt vastuu sitten näistä sun seuraajista, että mitä ne niinku... Yritätkö sä ohjata niinku niitä sun seuraajia ns? Pois siitä, että... Pois ekosta? Se eko käsittää koko ajan väärin. Eko, mitä tahansa täällä on, niin vihollinen on paras ystävä. Ja eko on vihollinen, koska se haluaa niinku tällaisella etukäteen päätetyllä materiaalilla hallita maailmaa. Ja se on niinku opetettu elämäntapa. Periaatteessa niin Helsingissä niin jokainen on toisensa yläpuolella opetetulla materiaalilla, ja se on kammottava tilanne. Me voidaan olla vain toistemme alapuolella, kun kaikki ihmiset on jumalia suurimmalta itsestään. Se on joku karmallinen läksy olla tällä lailla Samin seurassa tässä. Minussa ei ole mitään tekijää, joka olisi Samin yläpuolella, ei minkään näköistä, ei milliäkään. Ja se on totuus ihmisestä. Se on kurusta totuus ja se on totuus Jumalastakin. Jumala ei kiinnosta tietenkään, kun se on kaikki on itseäni, olla minkään yläpuolella. Ei kukaan, siis toin sanoen eko on niin kuin tietyllä tavalla oikea johtopäätös, mutta sitä toteutetaan väärällä tiedolla, tuhoisella tiedolla. Ja kaikki menee sekaisin, kun eko, minun arvoni on tärkeämpi kuin Samin hyvinvointi on sen ekon. Ja siis toin sanoen, mä en voi olla mitenkään kuru, koska jos mä oon kuru jotenkin toisten yläpuolella neuvomassa, niin mä oon tuhoisa. Niin kuin tää vertaus Elisa Haitsin vihkimyksestä, niin se kuru muuttui hyvin tuhoisaksi, se kuoli siinä vihkimyksessä siinä vaiheessa. Niin toisten silmillä ei voi, no Sami kun ajoi just ajokortissa, tietää, että kyllä sen pitää ihan omilla silmillä ajaa, eikä sen liikennesääntöjen turvallisuuskuvittelijan säännöillä. Se menee täysin sekaisin, jos siinä on kaksi todellisuutta. Tämmöinen niin kuin, toisen visio, voimattomasti se käytännön todellisuus, koska käytännön todellisuus on täysin eri kuin se visualisointi. Ja niitä sotketaan liikaa yhteen. Samin velvollisuus kuskina on ajaa muita hiljempaa silloin, kun epäselvä tilanne, eikä sitä nopeutta, jota kaikki ajaa ja nukahtaa. Sitten kun opetetun tiedon kenttää käytetään, niin sitä käytetään niin kuin silloin, kun tilanne ei ole sillä lailla päällä. Päällä sitten sä voit katsoa vertailutodellisuutta, mutta sitten kun se otetaan niin kuin karttana, niin se on sama kuin rekkakuski jo Helsingistä tänne, niin 10 vuotta sitten tuli tietyömaa, niin se ei tiennyt, se ei pystynyt rekisteröimään, se ajoi sinne tiemonttuun sen rekkan, se ei voinut, sillä oli Meillä on ihan syntymästä asti niin kananpojan nokkimisjärjestystä ollut. Me ollaan päädytty tiettyyn perheessäkin tiettyyn rooliin. Sitten mennään mihin tahansa yhteisöön, niin meillä on se tietty rooli siellä. Se on niin kuin täysin tiedostamaton ja alitajuinen. Ja sen roolin takia ne henkiset yhteisöt hajoaa. Sitten sinne pitää tehdä hyvin omituisia sääntöjä ja tämmöisiä harjoituksia kaikkea, koska kaikki on niin kuin historiansa emotionaalisessa niin kuin kananpojan nokkimisasemassa, ja siellä nokitaan koko ajan uudestaan, ja sitten se kiihtyy se nokkiminen, ja kukaan ei halua olla enää siellä yhteisössä. Jotkut ihmeelliset yhteisöt... Missä yhteisössä sä oot ollut? Kymmenissä jopa. Kerro jotain konkreettisesti. No joo, näitä on ollut näissä kurujärjestöissä. Siis ammalaisilla on ollut näitä, joiden kanssa on ollut aika useitakin. Samikin oli Puistolassa. Mä oon ollut kaikkien ammalaisten. Silloin sä tiedät, että sieltä tulee jo
10 ainakin, ellei 15 tämmöistä niin kuin yhdessä asuvia. Mulla on pakettiauto ja mä saatan vierailla siellä. Ja joku, Sami on semmoinen... Kävitsä siellä Puistolassa koskaan? Puistolassa mä en käynyt, mutta sä tiedät näitä, missä mä oon käynyt. Intiassakin. Niitä on tietysti, siis näitä järjestöjä on siis Hare Krishnassa mä oon käynyt ja Ananda Marka, Ananda Seva, kaikissa on yhteisöjä. Ananda Sevassa sä oot eniten käynyt nyt viime aikoina. No en mä missään niin kauhean. Ylöjärvi, eikö mikään? Joo, no sitten tää Sastamala on, missä me ollaan käyty yhteisö, johon rakennetaan valonkeskusta tällä hetkellä. Mä olin Tampereella kokouksessa. Jos oli tämä valon suunnitella, miten ihmisen saa toimimaan yhteen. Ja mä esiinnyin se mikrofonissa hyvin lyhyesti. Mä selitin sen, että ne, jotka perusti vihreän puolueen, niin niillä oli yhteisö. Ja se yhteisö oli naapurioven takana ja siellä oli vihreät kärkipoliitikot asuu yhteisössä, ainakin yksi niistä. Ja erittäin ahkeria avulijoita ja mua auttoi. Mä en parempaa apua saanut kuin yhteisöstä ja valitettavasti ne hajoaa. Ensin se on täysin käsittämättömän pyhä ja sitten se jostain syystä hajoaa, se ruvetaan vahtia toista ne roolit, niin ehkä se toimii ihan hyvin, se oli vaan opiskelijayhteys siinä, mutta ne päätti perustaa, oli kova debatti siitä, että perustetaanko vihreä puolue. No mä olin sitä kantaa, mähän söin siihen aikaan Korkeavuoren kadun vanhassa kasvisissa oransuojelijat ja tällaiset, niin mä olin sitä mieltä, että ihminen, joka joutuu vastaväittelyyn toisen kanssa, sen energia putoaa samaan kuin se vastaväittäjän. Ne on niin kuin saman asian kaksi puolta ja meidän ei kuulu olla toisiamme vastaan väistellä. Kenen tieto on parempaa ja kehittyneempää ja se voi tehdä rakkaudessa ja tietoisesti. Eli tässä ilmeisesti tullaan juuri tähän, että kun ollaan jossain järjestössä, niin tulee automaattisesti, mä oon huomannut, että tulee semmoinen, niin kuin, se on niin kuin semmoinen sisäänrakennettu, suorastaan vastustamaton kaava, eli ajatellaan, että meidän kuru on kaikkein paras koko maailmassa ja meidän polkumme on ylempänä kuin mikään muu polku. Se sama joo, se tulee jo kouluopetuksessa, että sinä opettelet semmoisen tiedon, jolla sä oot sitten muiden yläpuolella ja se ei ole totta. Tämä on jollain tavalla vaarallista. Se on äärimmäisen vaarallinen, se on valhe. Ja Jumalakaan ei ole meidän yläpuolella. Ollaan siinä vaiheessa Jumalaankin yläpuolella. Se tapahtuu sitten se luonnollinen kehitys sillä lailla. Tämä Ananda Marka, niin kuru kun kuoli, niin ne on vaan hyviä riitelijöitä sen jälkeen. Joku oppilas sai niin korkeatasosta viestiä mediona, niin puolet porukasta hyväksyi ne kurun ohjeiksi edellä ja toinen puoli ei. Totaalinen Ananda Marka, Ananda Seva. Helsingin Ananda Marka menetti kaikki hyvät tilat, koska tämä Ananda Sevalla, sillä oli kaikki kokoustilat ja kaikki hallussa. Ne oli sitten se Ananda Sevan hallussa sitten. Rudolf Steiner, kun kuoli, niin riita hautapaikassa. Tytär ilmoitti, että minä määrään hautapaikan, se on mun isä. Järjestö halusi sitä omaan mausoleumiin ja aivan totaalinen riita. No nythän siinä on tullut kuulemma nämä Ananda Marka ja Ananda Seva on nyt lähentynyt toisiaan. Joo, ihan ne rupeaa sitten jossain vaiheessa yhdessä samaan hengen ja tiedonmessuillakin. Ne alkaa huomaamaan. Oli, tavallaan. Se oli tavallaan niin kuin vähän aikaa oli niin kuin tämmöinen avartuva ihmiskuva ja samoja ihmisiä oli hallituksessa ja järjestämässä. Tuli Räätiöiden yhteistyö ry, mutta nythän se on käytännössä jo sulautunut takaisin. No mikä sun ensimmäinen mestari, tämä Prem Rawat-niminen mies? Mm. Tapasit sä häntä koskaan? Joo, olen tavannut parikymmentä kertaa. Juttelit? No ei varsinaisesti ihan muutamia sanoja, vaan siis hänen tapaamistapa oli antaa darsani. Siellä se oli intialainen tapa käydä kurulona. Se oli niinkin hurjaa touhu, että mä tein niinku tämmösen kurun jalkoja piti mennä suutelemaan, ilmoittaa kunnioitusta. No mähän en pysty seuraamaan kuin omaa järkeäni. Me kuvataan pikkusen tällaista pientä vlogia vaan. Toivottavasti se on ok. Joo, tässä oli semmonen mies. Tai
Joo, meillä on vanha lupa, kun me jatketaan sitä vanhaa kuvaa. Joo, kiitos. Eikö se ollut niin, että me kysyttiin vielä? Joo, minä kysyin sen luvan. Kyllä, se tuli ihan selkeä, täysin vapaasti saan kuvat. Tämä on vaan nyt kiinni, niin me ollaan tässä, me ei mennä sisälle, me ollaan vaan tässä. Me emme puhu siis mitään pahaa, eikä oikeastaan ole aina tykännyt tästä luostarista, mutta mitäs me jäätiin nyt? No, niin, joo, mulla, se katkesi joo, täysin. Me puhuttiin siitä kurun seuraamisesta. Saitko sä mitään ohjeita täältä? No siis kysymyksessä on niinku tällainen kuin Srihans Maharaj, joka ihan nukkuu rautatieasemilla, jolloin hän rupesi keräämään tämmöistä niinku porukkaa meditoimaan. Hän kertoi neljä tekniikkaa, se on niin sanottu neljän tekniikan kuru. Siinä oli hengityksen takana oleva voima, sitten näkökyvyn takana oleva kosminen valo otsassa, sitten kosminen musiikki, mikä, että aisti toimii, niin sen takana on, meillä on Mietitäänkö peukaloita näin tänne? Se on kriijajookaa. Mä oon ollut sellaisessa. Hyvä. Siinä on, koska mulla on annettu nämä viralliset tekniikat, niin siinä sanotaan, että niitä ei saa paljastaa, mutta nämä tekniikat löytyy Pakavat Kiitasta. Mä erittäin selkeästi niin johdatettuna löysin ne, koska mä sain asuntoni vierestä Lauttasaaresta. Mulla ei ollut silloin keikkaa ja mä en ollut vielä alkanut luontaistuotekauppia suraan. Ja tehtiin vähän remontti, mä aloin sitä lopullista ammattia, niin kyllä jo tehdä siinä. Mä menin niin kuin lääketehtaan varastoon tämmönen. Se oli lääke- ja kosmatiikkavarasto. Mä joudun sen varaston hoitajaksi, niin tuollainen kuukausi sen jälkeen, kun menin siellä. Ja mulla oli opiskelijat, jotka teki kaikki työt. Tämä on tämä klassinen, että mä tunsin Keskon kodinkoneosaston päällikön, joka sai sitten potkut. Joku paljasti, että se ei ikinä tee mitään, että se on vaan kapakassa aamusta iltaan. Alaiset tekee kaikki sen työt. Ja mä olin tämmöinen niin kuin tämän tason johtaja ja mä luin Bhagavad Gitaa hyvin hitaasti. Ja se niin kuin jotenkin enkelit tai suojelusengen, niin se jättiin kieltään. Oli meditaatiotekniikka, oli niillä kieltä kitalakeen. Nektarimaku, maailmankaikkeuden perusmaku. Näillä aisteilla on maailmankaikkeuden peruskanavaan suora yhteys. Niin kuin tämmönen, joku muusikki kertoi, että minä vain kuulin niin ihanan energian. Minä olin täynnä rakkautta ja niin se alkoi soimaan, minä kirjoitin vaan sen nuottiin. Me ei täällä todellisuus tiedetä, että mikä meidän kautta toimii. Sitten kun oikein korkeat värähtelyt, niin se on niin ykseyden värähtely, alkaa tulla ihmisen suusta. Siinä on hyvää oloa, läsnäoloa ja hyväksyntää ja kaveria. Ja tämä hyvän olon salaisuus on purkaa kaikki paranoja. Meillä on aivot tallella, jos se ihminen haluaa meille pahaa ja tahtoa meille pahaa, niin me ollaan täysin suojassa, mutta me voidaan kaikissa suurin henkinen suoja on totaalinen rakkaus olla tämän Prem Rawatin isän Srihans Maharajin tekniikat, niin ne löydetään vankilassa, erämaassa, hylättynä, kun ei ruokaa eikä juomaakaan. Tämä on helpompi. Joo. Ihmisen tehtävä on löytää itsessään oleva taivaallinen värähtely. Se on pelastus tilanteesta, jossa ei ole ruokaa eikä juomaa. Se on pyövelin pölkyllä pelastus. Monella just vähäinen kuolemantuominen saa kiinni automaattisesti. Tilanne on niin vaativa, niin ikuisesta energiasta oteta. Ei tässä mitään, kaikki on hyvin, elämä jatkuu. Tämän paremmin asiat ei voi olla. Ulkoisesti atomipommi räjähtää ja kohta tulee pilvi päälle ja kaveri sanoo, kaikki on hyvin, tämä on valtavan ihana ja atomipommi tulee päälle ja tämä on ihmiselle mahdollista ja ihmiset ei usko sitä, ne potkii ekonsa takia perseesi, älä tuu häiritse, minä olen saavuttanut suurimman tässä maailmassa ja on täydessä kärsimyksessä. Tällaisessa maailmassa levitetään niin kuin ihmiselle itsestä lähtevää
hyvää oloa ja Prem Rawat tekee sitä omalla tyylillä ja hyvin läsnä oleva. Totta kai, vaikka kuinka paljon ihmisiä, aina tulee omalla koneella, se on mua nuorempi kaveri Prem Rawat, Sri Hans Maharajan isänsä kuoli jo, taisi kuolla jo 56. Okei. No koit sä jonkun vahvan energian tässä Prem Rawatissa, oot sä kokenut niin kuin muissa mestareissa samanlaisia energiaa? Joo, mä otan sen energian, enkä sitä. Mä en ota Prem Rawatin viisautta, enkä hänen ideoitaan, enkä sillä lailla, vaan mä otan sen energian, mikä säteilee, kun hän puhuu. Kuka tahansa ihminen puhuu, niin mä kuuntelen sitä energiaa, enkä sitä ideaa, koska Prem Rawatkin, niin se voi olla, että se on ollut hotellissa, jossa vihreät verhot, ja sitten ne on vaihdettu punaisiksi. Sitten hän selittää vahingossa, että siellä on väärä. Täällä ei ole semmoista täydellistä tietoa tällä tasolla. Täydellisyys on kosminen värähtely, jonka Jeesus löysi Buddha kertoo sen tilanteen aika hyvin. Mieli sanoi, että minä saan rauhan, kun menen. Minä olen kuninkaan poika. Minä menen isän luokse, siellä kaikki rakastaa ja kunnittaa, kaikki palvoa, että kuninkaan poika, minä haluan olla sen kaveri ja kaikki ryntää sinne. Se ei mennyt tähän harhaan. Sitten se puhuu 10 neitsyestä. Se ei halunnut mennä seksiä. Naiset rakastaa minulla, minä pääsen taivaaseen, minä olen naisten kanssa. Kenestä sä nyt? Mä puhun Buddhasta, kun Mara tulee kiusaamaan ennen valaistumista. Ennen valaistumista Buddha oli siis paastonnut ja rääkännyt itseensä. Buddha on siis tällainen henkilö, joka samaistuu ihmisten, kuninkaanpoika samaistuu ihmisten kärsimykseen. Ja hän tarvii niin kuin tiedon, että minkä takia kärsimys on, miten siitä pääsee pois. Ja tämän keskustelun aihe on nyt tämä sama. Tämä tieto on niin raskasta, että Sami ei pysty tätä enää kuuntelemaan. Sen pitää hajottaa tämä kertomus. Joo, kun mä katsoin, ei sillä ole mitään tekemistä tämän lähetyksen kanssa. Sä ehdit kysyä sieltä ihan mitä tahansa muuta. Päämunkki tuli. Joo, mennään juttelemaan sille. En uskalla. Mä uskallan. No. Joo, se haluaa, että mennään sen kanssa juttelemaan. No. Ei se halua olla. Joo. No ei se halunnut häiritä tätä lähetystä. Joo. Lopetetaan tähän, mutta siis se mun ensimmäinen järjestö, niin se oli 70-luvun alkupuolella. Ja siellä oli monta yhteisöä siis, ja sinne oli aivan valtavan hieno mennä, koska se kysyä sulta, mitä ero näissä eri yhteisöissä, mikä on tuntunut susta kaikkein eniten kodilta? Kaikki sekoa siihen, että niillä on hankittu. Mä ajattelin, että ensimmäinen järjestö ei sekoa rahaan, koska siellä ei ole mikään, kaikki oli niin kuin lahjoituksilla, lahjoituskassalla. Nyt sinne on jotain meditaatiotekniikka, kun annetaan, niin tilavuokria ainakin peritään. Ja sitten kun siellä on niin tämmöinen kolehtisysteemi, se on niin uskontojen systeemi. Se periaatteessa meidän pitäisi olla niin veljeä, että me ei laskuteta toisiamme lainkaan. Niin sitähän yritetään, mutta sitten jotkut kurujärjestöt on niin erittäin raakaan rahastumiseen päätyneet. Niin oliko täällä niin kuin TMS oli tätä. Ja TM on, joo, TM rupesi pistää tosi hurjaa. Se olikin rahan. Ja sit on näitä, no analyyttiset trilogiassa, niin se rooli joutui siihen, että kaikkien piti toipua niin kuruasteelle. Niin sit siellä oli nää kun lasku. Scientologiassa. No Scientologia erittäin kuuluisa raaka rahasta. Ja en mä niinku vertaile yhtään. Oliko tässä Prem Rawatin systeemissä se, että ne nosti hintoja jatkuvasti? Ei siellä ollut mitään hintoja. Se oli aivan vuosikausia, kaikki oli ilmaisia. Ainoa mikä siellä ei toiminut oli, että nämä kun määrättiin initiaattoreiksi tai koordinaattoreiksi, niin ne oli liian nuoria ja suomea sanottaa kokemattomia ja typeriä. Kyllä. Ja ne piti itse asiassa ne kaikki virat lopetettiin, sekä initiaattorit ja sitten myöskin tämmöiset maajohtajakin piti lopettaa. Ja sulla on omakohtaisesta kokemusta myös tällaisista henkisistä yhteisöistä ja teidän mailla Nuuksiossa oli semmoinen, kun mä oon lukenut tuossa Ultralehdessä, oli semmoinen kuin
80-luvulla vai 90-luvulla oli semmoinen kuin Suvikumpu. Se on 90-luvun alussa. Joo. Ja sä olit siinä mukana jollain tavalla. No mä olin ulkojäsenenä. Talo on tavallaan mun suvun kanssa rakentama. Ja mä jossain vaiheessa hoisin koko työmaan palkat ja kaikki. Siis niin kuin, että teidän suku omisti sen? Siis meidän järvenrantatontilla olleella kesämökillä oli semmoinen tontti, jota yritettiin myydä. Me ei haluttu ruveta sitä rakentaa. Siinä oli aika lailla rakennusoikeut. Sitten meille soitettiin kunnan rakennusviraston lähellä olevia naapureita. Soitti ja kertoi, että sinne ei saa uutta rakennuslupaa jostain, koska Helsinki vastustaa. Sinne on pakko aloittaa rakentaminen. No sille talolle ei suomeksi sanottuna ollut käyttöä ja sitten tuli tämmöinen porukka, kun halusi vuokrata sen yhteisöksi. Rakensiko he sitten sinne? Ei ne mitään rakentanut sinne, kun minä olin se, kun loppuvaiheessa hoisin koko ruljanssin valmiiksi. Mä oon tehnyt siellä itseni. Onko se nykyään vuokrattuna? Se on edelleen meidän suvun hallussa ja se on ihan vuokrakasarmi. Mutta sitä yritettiin sellaiseksi vuokrakasarmiksi, jossa on henkinen yhteisö, mutta kun aina hajoaa, niin se yhteisö ilmoitti, kun mun vanhemmat oli siellä mökillä, että teidän ei tarvitse enää me huolehtia mistään, että me hoidetaan kaikki teidän asiat sen, kun oli jo eläkeiässä, että olette vaan rauhassa ja meillä on taivas täällä. Ja yhteisöjohtaja ilmoitti omille seuraajilleen, että sitten kun teidän vanhemmat tulee tänne, niin niitä ei saa, tämä on niin hieno paikka, että pannaan raja kiinni, että ne ei saa tulla käymään edes täällä. Ne saa niin kuin katsoa tuolta. Ja te olette täysin syyttömiä ja viattomia kaikkeen, että se meni kuin häkänuoriin ihmisiin. Ja oliko siellä jotain väärinkäytöksiä? Oliko se vähän niin kuin joku tämmöinen... En mä tiedä, en nähnyt mitään. Ei siellä suoranaisia väärinkäytöksiä ollut. Raakaa hylkäämistä. Siellä oli Kuru löysi aina nuoren tyttöystävän, joka oli usein lestaille alueelta niin yliopisto-opiskelija. Sitten se yhtäkkiä ilmoittikin, että sinä et ole mun oikea tyttöystävä jätti. Niin 203 niistä meni Jorviin. Jorviin ne järkytty, niin se tilanne oli niinkin ihmeellinen. Kai siitä nyt voi hiukan jo puhua, että nämä tytöt yleensä, niin se oli siis vanhempi mies, jolla oli tämmöinen mentaalinen karisma. Niin kuin sinulla. No ei mulla semmoista karismaa tarkoitusta. Mähän en käytä nuoria naisia hyväkseni tällä omalla seksuaalisella, koska se vaurioittaa niitä, koska mä oon liian kypsä henkilö niin lapselliseen ajatukseen. Nuorten naisten ajatus, mä oon kerta kaikkiaan lapsellinen ja kypsymätön. Ja mä tarvitsen hyvin kypsästi ajattelevan naisen seuraani, kokeneen jookin ja mä rakastan ahkeria, minusta hyvää huolta pitäviä. Se valtava seksijännitys, joka tulee, niin mä oon vähän kiinni siinä kyllä. Että kun mä menen kauppaankin, niin mä oon sillä tuulella, niin nuoret naiset tulee kyllä, mulla on semmoista karismaa, että ne tulee kyllä mielellään palvelemaan mun. Nyt huomattiin kaatopaikalle just kun oltiin, niin heti tuli Sepolle. No, kysymään, että joo, että jos tarvitset apua, niin minä voin auttaa. Tytöt kantaa joskus, niin kun mä menen kauppaan, niin autolle asti mun tavaroita. Vanhaa miestä kuuluu palvella. Se on ihan oikein. No mennään sitten tähän uuteen päivän polttavaan kysymykseen. Eli tämä korona ja koronakammo ja koronan pelko ja sä oot nyt sellaisessa tilanteessa, että sä oot ollut hyvin paljon eristyksessä Urjalassa. Mitä sä sanoisit, että onko tässä joku opetus luontoäidiltä? Täällä ei ole mitään sattumaa. Kaikki on vain sen takia, että me oivallettaisiin itsessämme oleva kyky olla atomipommin räjähdettyä ydinsaasteessa, niin totaalisessa onnentilassa, mahtavassa rakkaiden tilassa. Meillä on niin kuin sama energiakenttä. Me ollaan ihan niin kuin tämmöisen virtajohdon päässä valtavan kaukana atomivoimalasta, joka tuottaa sen virran tähän ja aivan hyttysen tasoisella voimalla minä tässä ja
Sitten mä oivalla, niin mä oon itse se atomivoimalla. Se taso on niin valtava. Ja ihmiset yrittää tällä vaatimattomalla älyllä rakentaa sen atomivoimalla ja vertailmalla. Ja maapallon vanhin viisaus on Hermes Trismegistus, jos sen Smaragdin taulusta löytyy tän, niin, tai sitten se löytyy myös Aatamin ja Eevan tarina. Sulla ei ole pelkoa. Kaksinaisuus on siis kaksinaisuus, hyvä ja paha tieto. Se on siis tällainen niin kuin ikuinen väittely, joka pudottaa ajan ja paikan tilaan, jos se ihmisen todellinen tajunta on ajan ja paikan ulkopuolella. Ja sä et voi jos sä väittelet ja näet oikeaa ja väärää, niin sulla ei ole mitään mahdollisuutta mennä oman tajuntas paremmalle tasolle. Ulkoa opetella filosofilla maailman kuuluisin henkilö tai mitään, niin sillä ei ole mitään tekemistä meidän potentiaalin kanssa, koska me ollaan ajan ja paikan ulkopuolista olettelusta. Ja siellä ei ole, siellä on niin kuin ykseys, jos on pahaa, niin on hyvää. Jos pystyy liittämään pahan ja hyvän yhteen, niin minkäännäköistä rikollisuutta ei ole mahdollista olla. Pahan vastustaminen synnyttää lisää pahaa usein. Ja se pahan vastustaja on itse asiassa pahempi kuin se alkuperäinen paha. Ja se näkyy joka puolella. Se on sotaa ja väärinkäytöstä ja vihaa. Ja se on sisällissotaa. Ja se on mitä kehittyneemmättömämpää on, niin sitä brutaalimpaa se on. Ja se, mä yritän kauheasti puhua sitä, että se kaksinaisuus on jopa pesitynyt lainsäädäntöä. Täällä on erittäin, laki kohtelee täysin oikeudettomasti, eriarvoisesti. Joo, mutta se on pakko, että järjestys säilyy. Mikä siinä järjestys mukaan säilyy, kun 3 euron postin kuoren lähettämisestä niin saa potkut ja sitten samanaikaisesti sama työnantaja varastaa, tahallaan maksaa väärin palkkoja ja se on täysin laillista hänelle samalle. Samalla se voi rikkoa yksipuolisesti sopimuksen ja ilmoittaa, että me maksetaan sulle niitä niin huonoa palkkaa ja huvita maksaa sulle. Sun pitää sosiaalitoimesta hakea nämä toimeentulos, mutta silti sun pitää hoitaa työ sillä lailla, että sä et saa leikillisessä mielessä lähettää ilmaiskuortakaan ja oikeus siunaa tällaista toimintaa. Hyvä, meillä on korkeat kansanedustajat, jotka hirveästi rakastaa meitä ja ne hallitsee meitä valtaallisesti. Menee, toivottavasti tämä tylsä väittely loppuu, kohta mä pääsen syömään viiniä tuonne hienoon ravintolaan. Hitto, nyt ne toi leipäjonon tonne, mitenkään mä livahdan karkuun siitä, että mä joudun juttelemaan niiden kanssa. Terve menoa siihen maailmaan, jossa kiinnostaa. Opettaja opetti tämän maailman. Jokainen on täysin syytön tällaisen ihmiskäsityksen. Se on niin kuin omaksuttu äidin maidossa. Jos sinun pitää vastata meidän kodin kunniasta. Uskomatonta pelkureita on tällaisia, kun tappaa ja jättää pulaan toisia ihmisiä. Ihmisen kuuluu, jos joku on pulassa, niin mennä sinne mukaan vertaistukena. Kansanedustajan, jos ne on ihmisten asialla, jos sinne tulee leipäjono, niin pitää itse mennä sinne vertaistukena. Minä olen sinun veljesi ja saman arvonsa, niin sitten ne on vastuussa siitä koko katastrofista. Kun me koetaan veljettä ja rakkautta ja saadaan sitä toisiltamme ja itse annetaan, niin me voidaan tehdä 20 tuntista työpäivää. Me voidaan tuollaisella systeemillä, jokaisen pitää keksiä puhelinkin uudestaan, 7 miljardia puhelin. Se on minun patenttini, sinun pitää maksaa sitä. Kaikki, siinä ei ole mitään järkeä. Ihminen ei saa sillä lailla arvoa. Se on pelkkä niinku, tämmöisen niinku alemuskompleksin aiheuttama ylemmyyskompleksi. Täällä on aivan käsittämätön niin ylemmyyskompleksi, kun ensin on turhautettu ihmiset niinku tekemään itsensä harhan moottoreiksi. Tämä on niin kuin itsestäänselvyyttä. Jos jokainen tajuaa tämän. Se on jokainen tajuaa, mutta kun mun on pakko olla tässä pelissä. Jokainen myöntää tämän, mitä mä puhun. Periaatteessa myöntää ja ymmärtää. Jopa valtiopäämmät ja kaikki. Mutta kun meidän on pakko sulkea koko kaupunki ja estää ambulanssinkin kulku, kun täällä on niin arvokkaita ihmisiä. Se on niin samanlaista käytöstä kuin valkokauluskorilla. Että johtaja päättää, että täällä sä saat niin kuin turvassa, sulla ei tarvita sun omaa mielipidettä.
kysyä, koska silminnäkijä havainto on turvallisin havainto. Silminnäkijä on paljon tällaisia sääntöjä, joita on todella syytä noudattaa. Liikennesäännöt on valtaosalta erittäin hyviä, mutta ei virtuaali liikennesääntö sillä lailla, että sun pitää turvallisessa paikassa ajaa jotain virtuaalitodellisuutta, vaan siellä on aivan pistemäis. Niin tyhmää ihmistä ei ole, että sen pitäisi tajuta, että jos on valtatie ja se ajaa laillista nopeutta, niin sen pitää tajuta, että se saattaa hypätä se auto eteen. Niin sen pitää ajaa, jos se... Mutta laki sallii, ei sun tarvitse. Laki sallii valtavaa henkistä... Mä ajoin väärin. Henkistä väkivaltaa. Laki sallii henkistä väkivaltaa ja unohtamista. Molempiin suuntaan se on täysin epätasa. Meidän pitää ottaa vastuu siitä, että me hoidetaan toisemme ja rakastetaan toisemme. Kollari on täysin kammottava tilanne, siinä pitää tehdä parhaansa, mutta ei se sillä lailla, että sun tajunta on sääntöihin nukutettu. Ei se voi toimia sillä lailla. Ja sitten se rankaisu... Se oli vaikea löytää. Joo, mutta en mä puhunut tuosta ajelusta. Se ihmiset kuvittelee, että ihmiset tulee hirveän... huomaavaisia tottelevia, kun niitä rankaisee. Aina kun ne tekee virheen, niin konekirjoittajakin, niin se tulee hirveän taitava, kun se lyö, aina kun se lyö väärin, saadaan se kiinni virheestä, niin sitten lyödään sitä sakolla. Se on sama kuin kepillä lyönti tieteellisesti, koska se tuntuu samoissa aivolohkoissa. Ja ihmiset on niin kuin vainoharrasessa tilassa ja se on täysin sekopaisia, eikä ne enää ole silloin toistensa kavereita, eikä ymmärrä tämän keskittymiskyvyn luonnetta. Tämä on semmoista saarnaavaa ja niin. Huonoon oloon vievää tämä puhe tällä hetkellä, kun se meni se, tähän. Kyllä se hyvin meni. Niin. Me voidaan editoida tästä hiukan pois. Ja nyt ennen kuin sä lähdet Urjalaan, niin käytäisikö jossain uimassa tai kahvilla? Tai no, tämä on Googlen haku. Mulla on tuolla kahvit kyllä. Että... No odostetaan. Mä menen tuonne Googleen. Onko se mitään uimapaikkaa tai mitään? Lähin uimapaikka. Tästä se pitäisi löytyä. Tässä on paikan Mäkilammi 30100 Forssa-kartta. No niin, sinne mennään. Tästä vaan navigaattori, me lähdetään uimaan. Moikka. Mä otan ton pois. Mä saan jo editoida sen. No, kyllä mä voin sitä antaa mennä.